Morjesta, morjesta, Abu Dhabista. Lämpöä piisaa ja pitkästä aikaa mukavalla lomalla ja fiilistellä. Ja tänään tässä tunnekehon aakkosissa ajattelinkin sitten ottaa stressiasian. Mä en oikein osaa sitä sanoa, että en ole kielellisesti niin lahjakas, mutta ehkä mä selviän tästä sanasta sitten, toivottavasti. Joo, ja tosi tärkeää näin lomalla fiilistellä tätä asiaa ja vaikkaakin, se on ihan päivittäisessä asiassa ja sitä, se sana vilisee nykyään, aina kun puhutaan hyvinvoinnista, niin silloin puhutaan myöskin tästä stressikäyrästä sitten ja en ole mikään huippuasiantuntija tämän osalta, mutta jotain tiedän siitä, koska olen helposti stressaantuva ihminen, jos sen tietyllä tavalla tee jotain juttuja elämässäni esimerkiksi. Mä jaan nyt tämän stressin tähän kolmeen osaan. Eli mä oon laittanut tällainen fyysinen stressi, psyykkinen stressi ja sitten tällainen henkinen stressi vielä. Ja niitä varmasti on monenlaista ja niin kun stressiasiantuntijat, kun on lukenut niitä artikkeleita ja kirjoja, niin ne vähän jaottelee sitä eri lailla ja näin. Mutta puhun nyt vähän omasta kokemuksesta sitten vain. Ehkä näistä on jotain niin kun herättelyjä teillekin sitten ja näin. Fyysinen stressi on siis tosi selkeä varmaan kaikille, eli me tehdään, kuormitetaan sitä meidän omaa kehoa väärällä tavalla. On se sitten ihan tällainen väärä ruoka, vääränlainen ruoka, joka esimerkiksi syö meidän suoliston kuntoa. Sehän on aika, se on stressitila elimistössä silloin, ja silloin myöskään meidän psyyke ei voi kauhean hyvin, jos meidän elimistö, meidän keho ei voi hyvin. Ruoka, sitten se liikkumattomuus on tosi iso tekijä nykyään ja itse koen sen nyt varsinkin täällä esimerkiksi, alkoi stressikäyrät nousemaan itselläni, niin en ole päässyt 5 päivään kunnolla niin kuin tekemässä sitä jotain liikuntaa, kävelemään näin, on istunut ja maannut paljon, syönyt tästä huonolaatuista, no ei tällä nyt huonolaatuista ruokaa, mutta vääränlaista ja väärin ajoin, niin se lähtee se fyysinen stressikuorma kyllä kasvamaan itsellä silloin tosi vahvasti. Ja se on, liikunta on itselleni sellainen ihan älyttömän tärkeä elementti, että mä saan sitä niin kuin kehoa tasapainoon. Se ei ole ruokakaan niin tärkeä itselle, mitä se liikunta on sitten. Ja se pieni hikoileminen, se ei tarvitse olla mitään kovaa ja paljon ja kuluttavaa, ylikuormittavaa, vaan sellaista sopivaa tilanteeseen nähden. Ja olen oppinut aika hyvin kuuntelemaan sitä kehoa, että mitä se nyt tarvitsee ja mitä, niin kuin, en tee pakonomaisesti sitä liikuntaa, vaan teen sen siitä syystä, että keho sitä pyytää nyt sitten. Ja toki se niin kuin stressitilahan on sekin, että jos liikaa rääkätään sitä kehoa ja tehdään ja suoritetaan ja niin kuin esimerkiksi tällään tämä fitnesskulttuuri saattaa mennä sitten niin kuin yli ja sehän sitten se ei ole keholle hyvä asia ja sitten tulee kaikennäköisiä ongelmia ennemmin tai myöhemmin. Muun muassa se lisämunuaisten uupumus ja kilpirauhasongelmat liittyy varmasti tähän tällaiseen huippusuorittamiseen ja tekemiseen, että sen kanssa tarvitsee olla tarkkana. Sitten psyykkinen stressi. Mä ajattelen, että tämä stressi on sellaista, niin kun, jotka liittyy tosi vahvasti ihmissuhteisiin. Eli jos sulla on vaikka parisuhde menee huonosti, niin se on niin kun, koko sun keho-mielikompleksille niin tosi kuormittavaa. Jos sulla on joku läheiset ihmissuhteet, että niissä on koko ajan sellaista eripuraa ja näin, niin sehän ei tee terveydelle hyvää ja se on sellainen inhottava jotenkin. Olotila varmasti. Ja liittyy myös tähän esimerkiksi, että jos työ on sellaista, että ei vitsi, että aamulla pitää ajattelee, kun herää, että ei vitsi, mä en tänään mennä sinne työpaikkaan, en nauti siitä yhtään, mutta mun on pakko, mun pitää. Niin se on myöskin, se on vääjäämättömästi stressitila elimistössä, jota se joutuu sitten niin kuin tasapainottaa muulla. Ja suomalaisillahan stressilääkkeenä toimii alkoholi tosi kovasti, että on sitä tarkkaillut ympäristössä, niin itsekin tässä yksi ilta otin punaviiniä niin kun, ja huomasin, tein sen tietoisesti, että otin monta lasia, varmaan 3-4. Ja kun oli tosi sellainen niin stressaantunut matkustaminen ja lapset oli huutanut ja näin, sitten niin aloin ottaa punaviiniä, niin kyllähän mä tunsin sen, miten se kehossa niin kun menee niin kun se stressitila alaspäin ja tulee sellainen utuinen, hyvä, parempi olo. Ja sitä oli mukava tarkkailla itsessäni, että miten tämä nyt tämä juttu tapahtuukaan. Mutta sen kanssa pitää olla ihan äärimmäisen tarkkana. Ja loppupeleissähän se ei se alkoholi, se, ei niinku, se on huono stressilääke. Siis se on tosi huono. Yöunet kärsii siitä ja näin poispäin. Että sitä ei kannata ollenkaan opetella.
Et kun on se sellainen stressi, kuormittava, ahistaa olo, niin ehdottomasti silloin ei kannata ottaa alkoholia. Että mieluummin sitten, kun haluaa vaikka nautiskella ja hyvä olo, niin sitten, että otanpa tässä viinilasin tai näin, mutta se muuten ei kyllä niin kuin alkoholilla saa hyvää tulosta aikaiseksi. Tämä menee nyt yli 5 minuutin, mutta tämä oli jotenkin niin tärkeä aihealue mielestäni ja hankala saada 5 minuuttia. No me en kuitenkin yritä tiivistää. Tämä on kolmas vielä, eli henkinen stressi. Mä näen sen henkisen stressin siten, että tiettykö sen tunteen, kun tuntuu siltä, että elämässä ei ole merkitystä, mitä mä teen, niin ei tunnu oikein miltään, ja sulla on sellainen tyhjä tunne sisällä, että miksi mä oon edes täällä maailmankaikkeudessa, ja tämä on sellainen tosi perustavanlaatuinenkin kysymys, että sä koet, että sun elämälläs ei ole sinänsä merkitystä, että okei, on tuossa nyt perhe ja lapset ja ehkä tämä työkin ja näin, mutta kuitenkin se tavallaan se itsessä se tunne siitä, että en tee mitään niin kuin merkityksellistä, mun elämällä ei ole täällä oikeastaan mitään merkitystä, niin se on tosi sellainen kuormittava, perustavanlaatuinen kysymys koko elämän kannalta. Et siihen sitten kannattaa lähteä selvittämään vastausta. Se on huikea matka sitten niin kuin minuuteen ja sinne sisälle se oikeastaan kääntyy se matka hyvinkin paljon silloin, kun lähtee selvittämään tätä puolta itsessään. Ja se laukaisee sitten hienosti sitten monta muutakin asiaa siitä elämässä. Että en tiedä, miten nämä stressiasiantuntijat tähän sanoo, mutta kyllä mä ainakin itse koen, että jos se elämä tuntuu sellaiselta tasapaksulta ja siinä, että siellä joku koko ajan niin kuin on tyhjä ontto tunne sisässä, että mitähän tämä on, että miksi täällä ollaan, että onpa tämä, niin sehän ei pitemmän päälle ole kyllä hyvä juttu. Mutta tässä asiassa niin se on tosiaan se sisäänpäin kääntyminen ja itsestänsä uusien puolien löytäminen ja antautuminen sille elämälle, niin se kyllä varmasti sit palkitaan siinä mielessä, että sit alkaa tuntumaan oikeasti, että vau, tämä elämä on oikeasti mieletön seikkailu. Tämä on oikeasti, itse koen sen niin tosi vahvasti, ja kun mulla lähti se silloin, no siitä jo 7 vuotta varmaan, niin sellainen niin kuin joku henkinen herääminen tapahtui itselläni, niin se kyllä aukasi tosi tosi paljon uusia portteja ja uusia ihan mielettömiä seikkailuja. On tämä ollut huikea sen jälkeen tämä matka. Oli se sitä ennenkin niin sitä kielä, mutta kun se henkinen ulottuvuus tulee siihen, niin se on vähän eri lailla kokee nämä asiat ja miettii. Ja joo, mahtavaa kaiken kaikkiaan. Mutta muistakaa huolehtia itsestänne milloinkin kuin lomalla. Eli se arjessahan se stressi on, stressin hallinta on kaikkein niin kuin tärkeintä. Että tekee niitä juttuja, mistä nauttii ja ottaa itsensä huomioon ja sitä kautta muutkin huomioon ja rakentaa sitä elämää sen oman näköiseksi. Se on mun mielestä ihan älyttömän tärkeää, että sen stressin kannalta, että näkee sen jotenkin laajemmin koko tuon kuvion ja tekee sellaisia muutoksia, mitä siihen pitää tehdä, koska se varmasti elämä pyytää sua uskaltautumaan tekemään uusia juttuja uusille ureille, että sehän ei, elämä ei hengitä sisäänpäin, se vaan hengittää sisään ja ulospäin aina, että sen kanssa sitten kannattaa fiilistellä sitä ja edelleenkin tässä liittyy se kiitollisuus. Stressiä vähentää kiitollisuus mielestäni hyvin, että näkee niitä hyviäkin juttuja, että onpas niin, niin se silloin niin kun se mieli vaikuttaa sinne kehon kokonaisuuteen sitten. Joo, lörpöttelyt sikseen. Mulla jotain tässä kynsittää tuosta noin, mutta nauttikaa, mä aion nauttia täällä vielä muutamia päiviä ainakin, ja nauttikaa te Suomen kylmissä olosuhteissa. Rakastan kyllä, siellä on marraskuu nyt ja jouluaika alkaa, jouluvalot kaivetaan ja kynttilät sieltä, että tykkään kyllä Suomessa siitäkin, että pääsen sinne sitten fiilistelemään. Ei mitään, kivaa päivää sulle. Kiitos, jos jaksoit kuunnella.